Falk, tieturva Oona. Henkka tässä, morjesta. Mä ajoin just tietä ulos. Mä tarvisin apua. Selvä juttu. Lähetetään apua paikalle. Mun faija sanoi, että meidän autossa on tommonen tieturva, mihin voi soittaa, jos on sattunut jotain. Et se mikä musta olisi kiva, että apu tuli nopeasti paikalle. Et mun ei oikeastaan pitänyt sanoa, että missä mä oon ja mitä on tapahtunut.